Miesten ykköspesiksi ylemmät pudotuspelit saatu käyntiin. Ensimmäinen peli Keki ja Pupeen välillä pelattuna kotijoukkueen voitti 2-0. Jusku, mihin asioihin se tänään peli ratkaisi? No, kyllä me tai ensinnäkin se, että peli oli aika hermostunutta. Hermostunutta, varmaan ihan niinku kohtuu hyvää peliä, mutta sitten just niitä semmosia playoff-jännityspalloja tuli varmaan molemmin puolin jonkun verran. Mutta että niinku näkee tilanteet ollut aika tosi tasaisesti. Molemmilla kärki pelannut ihan hyvin, mutta sitten että pikkusen paremmin kotiutettiin vetän näitä vastustajia ja siihen varmasti ratkaisi. Entäs sitten vieraiden Petri Pulliainen, miltä sen teidän näkökulmasta näytti? Sieltä kaksi juoksua tuli harhalla teille tuossa toisella jaksolla ja pari onnistuttiin ekalla jaksolla lyömään itse. Ratkesko se siihen kotiutuspuoleen sitten tänne? No ei ratka. Pelattiin eka jakso, tultiin hyvin siihen peliin mukaan ja kaikki toimi hyvin. Kaikki toimi hyvin siinä kaljaksolla ja se oli ihan tolppa sisään tolppa ulos systeemille, että kumpi sen olisi voinut voittaa. Ja tuo toinen jakso nyt oli vähän tuossa tapahtui kaikennäköistä. Tämä ei ole minun pesäpallu-uralla vielä tapahtunut. Mutta toinen jakso sitten oli vähän, että oltiin vähän flekuja tuossa noin. Onneksi sitten saatiin tuossa toisessa tai viimeisen sisään saatiin pikkasen hyviä onnistumisia siitä ja saatiin vielä tilanne siihen ja yksi juoksu. Ei kyllä ansaittu toisella jaksolla yhtään enempää, että oltiin flekuja siinä ja en tiedä mistä johtuu, että vaikea sanoa. Kempele ansaitsi 1-0 voitosta. Tämä on tullut sarja 1-0. Ville Pietistä joutuitte ottamaan vaihtoon, joka Lukkarinen pelasi tuossa avausjaksolla. Pystyi kuitenkin sitten lopuksi palaamaan, pystytkö kertoa mitä siinä tapahtui? Tuli Vertanen näistä ja pyörtyi tauolla tuossa noin just kotiin lähdössä, niin joutui sitten tekemään nopeita ratkaisuja siellä, mutta onneksi oli lääkärin paikka, niin pystyi vielä pelaamaan viimeisen ulkovuoron ja hyvin pelasi, mutta semmoista siinä kävi. Okei, mitä meidän huomiseksi terottaa joukkue ja huomenna jatkuu sarja? Lähdetään samalla tavalla pelaa, kun lähdettiin ekalla jaksolla ja uskon, että voitetaan sen. Okei, entäs sitten ottelun parhaana palkitut Samu Mainikainen, miltä oma peli tuntui tänne? Niin, semmoistahan se oli. Oma peli kuitenkin kulki pari tuotua 6-7 kärkkärit. Niin oliko se ihan peruspeli vai enemmänkin? No mitä tuosta nyt sanois? Nihkeitä peliä koko joukkueelta. Ei auta, jos siellä on joku hyvä, kun pitää pystyä pelaamaan joukkueena paljon paremmin. Okei, entäs Jari? Ainakin ulkopelissä tuli hyvin onnistumisia. Joo, nolla tilanteen pitää vielä huomiseen parantaa. Lahjoitin turhaa vappaa taipaliin siinä kärkimiehille. Muuten onnistui ihan kohtalaiset hyvin. Ja näytti, että siellä on aika hyvä henki joukkueessa, iloisia tunnetuksia ja hyvää meininkiä. On, nyt oli mukava pelata. Tunnetta mukana. Okei, entä sitten tuomarit? Ilmeisesti aika perusottelu. Joo, ei siinä mitään. Ja joku saattoi miettiä siinä ilmeisesti, oliko jotakin hämminkiä just tuon Ville Pietisen vaihon kanssa. Kerrotko, mitä siinä, oliko siinä jotakin erikoista? Siis varmaan sitä tavolla. Niin. Joo, eli siinä tavollahan he joutuivat tekemään niin myöhäinen vaiho, että ne sen ensimmäisessä ulkovuorossa oli väärät numerot vielä, että ne numerot ei kerrottu vaihtaa, niin että ne saatiin sitä sisävuoroon, eli lyömään oikeat numerot kohdalle, että siinä oli vähän. Okei, no niin, sitä tässä mietin. Entäs sitten, onko kysyttäviä? Mitä sille kävi sillä Lukkarisesta? Onko pallo? Niin, alkoi tulee Vertanen näistä. Joutui tulemaan pois sen takia. Onko sinulla pallo? Eikö itse? Itse alkoi silleen tulemaan Vertanen näistä. Milloin tuo Rikuvo, onko sinä nostanut tällä kaudella teidän ollenkaan? Oo. Reenes muutama kerran. Onko vaikea päättää, että miten Joker tai Sami vai Vesa siihen? Ei huomenna olla tänne. No tänään ja huomenna. No on siinä aina vähän miettimistä, mutta tietenkin se pitää tietenkin ajatella niin, että se on positiivinen ongelma, että on äijä mistä valit. Miten
pitää sen lääkärin kautta sitten pyöräyttää, että pystyykö Ville huomenna aloittaa mukkaroinnin. No ehkä sinne tarvii lääkärin kautta, jos verta tulee mennä sitten. Mennään vielä lääkärin. En minä. Katsotaan nyt. Katsotaan mikä kaverivointi on ja huomenna treenataan Kuopiossa aamulla ja katsotaan tilanne kerralla, ettei tässä nyt. Onko se täysin pois sulle, että tyttä Mirjamotta pistää? Ei ole pois sulle. Onko se harjoitellut teidän kanssa, onko se Kuopiossa yleensä? Virto on harjoitellut Kuopiossa ja harjoitellut Hyvinkäällä ja pelannut Hyvinkäässä A-junnuja ja pelannut meillä ykkössarjaa. Lähettämme joskus heti tänään Kuopio. Aamulla on sitä viieltä peliä. Niin. Ei ole mitään syytä lähteä tänne. Joo, mulla on aika muuta. Kiitos.